Mikael Saha, 2-vuotinen jatkosopimus, minkälaisia mietteitä sopimuksesta? No ihan hyvät mietteet, että sai sopimuksen tänne SC:hen ja ihan hyvillä mietteillä odottavaisilla fiiliksillä ensi kauteen. Mitkä syyt saivat sinut sitoutumaan SC:hen seuraavien 2 kauden ajaksi? No kyllä se oli niin kuin lähtökohtaisestikin halusi tänne jäädä, että on saanut täällä hyviä näyttömahdollisuuksia ja tuttu paikka, ja nyt kun puitteekin on kunnossa, niin oli tosi kiva jäädä tänne. Miten luonnehtisit itseäsi pelaajana tällä hetkellä? No aika semmoinen rauhallinen pelaaja, mutta sitten kuitenkin niin kuin yrittelijässä semmoinen niin kuin kova niin kuin voiton tahto ja tämmöinen, että semmoinen rauhallinen suurimmaksi osaksi on. Olet forssalaisen kiekkokoulun kasvatti. Minkälaisia muistoja Forssan palloseurasta on jäänyt? No sieltä on ihan hyviä muistoja jäänyt, että meillä on ollut hyviä joukkueita siellä aina ja saanut hyvät opit sieltä, että pelkkiä hyviä muistoja on sieltä ajoilta. Siirryit sitten aikanaan SC:hen ja Poriin B-nuoriin. Mikä tämän tarinan taustalla on? No se oli sillä, että tultiin Fopsin kanssa tänne pelaa reenipeliä joskus joulutauolla ja pelattiin täällä SC:n B:tä vastaan ja sitten oltiin vähän kiinnostuneita sitten sen jälkeen, että haluaisiko tulla tänne päin pelaa ja itselläkin oli ollut jo siinä mielessä, että johonkin tästä haluaisi lähteä, niin sitten oli sillä, että ilman muuta tuu. Sen jälkeen olet edustanut SC:ää koko urasi ajan. Yksi kohokohtia on varmasti A-nuorten SM-bronssi 2014. Minkälaisia muistoja siitä jäi? Joo, siitä on todella hyvät muistot, että se oli tosi hieno aikaa ja saatiin mitalli, kun kuitenkin jääkiekossa on aika vaikea SM-tasolla voittaa jopa niinku bronssimitalliin, niin se on niinku, oli tosi huikeata silloin ja sen muistaa aina sen voiton, että meillä oli tosi hieno joukkue silloin. Että. No se on menneisyyttä, siirretään katseet tulevaisuuteen. Ässät on nyt uudistunut, uusi päävalmentaja ja puitteet ovat täällä huippuluokkaa. Minkälaisia fiiliksiä tämä tuleva kiekkokausi herättää? No itsellä sillä ainakin on innostunut ja odottavainen fiilis, että kesällä mennään varmasti kovaa ja odotan niitä, että haluaa kehittyä kuitenkin pelaajana niin hyväksi kuin mahdollista. Että kesä niin kuin tulee olemaan mulle tärkeä ja kaikillekin. Ja kausi lähtee sitten, niin kuin kauteen on hyvät lähtökohdat sitten, kun reenataan hyvin kesällä. Että tosi semmoinen odottavainen ja innostunut fiilis on. Kiitoksia haastattelusta Mikael Saha ja tsemppiä tähän varmasti vaativaan kesäharjoittelukauteen. Joo, kiitoksia.